Tervehdys kaikki rakkaat katselijat ja tervetuloa tänne Ossin Leffa-arkisto-kanavalle. Ja hei, taas unboxing-videon pariin, sillä mä tuossa aikaisemmassa videossa, unboxausvideossa, niin vähän esittelin I Drink Your Blood 88 Filmsin Blu-ray-julkaisua. Ja silloin tuli mainittua, että on Huutonetistä tilaillut kaiken maailman settiä, niin nyt mulla olisi sitten tullut mä olen 6 leffaa tilannut eri myyjiltä ja nyt mulla olisi semmoinen tilanne, että 4 näistä mun ostoksista on saapunut tänne. Ja yksi niistä oli toi I Drink Your Blood, mistä puhuttiin silloin jo aikaisemmin. Ja nyt mä ajattelin sitä, kun nämä kaikki mun VHS-tilaukset oli tullut, niin mä ajattelin, että hei, tehdään tämmönen VHS-unboxingi tähän. Ja näissä sattuu olemaan silleen omalla tavallaan ehkä vähän samanlainen teema. En tiedä vielä, miten tämän otsikoin tämän videon, mutta joka tapauksessa nyt mä lupasin, että mä näitä mun tilauksia nyt vähän sitten tässä esittelen. Ja mä en ole näitä kaikkia kerännyt aina katsomaan, joten mä pahoittelen, jos ei pysty leffasta ihan hirveästi kertomaan. Mutta kuitenkin nyt olisi vähän semmoisia ehkä lainausmerkeissä vähän tuhmempia kasetteja niin sanotusti, koska näissä on kaikissa vähän tämmöinen niin sanottu pehmoporno-teema ehkä omalla tavallaan. No, joka tapauksessa lähdetään käymään läpi. Meikäläinen on ollut aina kova niin kuin animen ystävä ja ihan kattelin vaan Huutonetistä kaikkia anime-osastolta, kattelin VHS-puolelta, Blu-ray- ja DVD-puolelta, mitä kaikkea se on tarjolla. Ja oikeastaan tämmöisellä niin pikkurahalla lähtevät kiinnostavat anime, vanhemmat animepätkät niin oli sitten VHS-kasetteja. Ja mä tykkään näistä vanhemmista VHS, vanhemmista animeista tykkään. On yrittänyt niitä keräillä nyt enemmän itselleni. Ja mä löysin tämmöisen Suomi VHS:n elokuvasta The Gigolo. Dorchin Pira on tämän niin kuin ilmeisesti alkuperäinen nimi, mutta tämä vaikutti niin huikealta, että tämä oli pakko hommata. Ja tosiaan tämän mä kerkesin jo kattelemaan, 45 minuuttia pitkä huikea erottinen seikkailu, tai voisiko sanoa erottinen thrilleri. Tässä on vähän tämmöistä gangsterin mafian menoa ja päähenkilön tässä seikkailee tämmöinen gigolo. Mikähän tämän äijän nimi oli? Jin, joo, tämmöinen erittäin geneerinen japanilainen nimi kyllä. Kiinnitin huomiota, että tämä oli Kiseki Films logolla, ja mä mietin, että hitto, että mä oon kyllä nähnyt ton logon jossain aiemminkin, ja sitten mä katselin mun anime DVD-hyllyä läpi, mikä nyt ei tällä hetkellä mikään järin iso on, mutta kyllä siellä kuitenkin jonkun verran noita nimikkeitä löytyy, niin sama logo oli tuossa Sol Bianca tuossa DVD:ssä. Ja mä mietin, että no, tämä on varmaan tämä Kiseki Films, niin tämä varmaan levittelee sitten vähän tämmöisiä, miten se nyt sanoisi, ehkä vähän tämmöisiä eroottispuoleisia elokuvia. Ainakin tuossa Sol Biancassa oli, siinä oli aika paljon tissejä ja niin jne. Mutta tässä oli kyllä paljon enemmän tässä oli ihan niinku tämmöistä niin sanottua jynkkyä actionia, mutta kohtaukset ei mennyt hentain puolelle, että kohtaukset oli kuitenkin semmoisia, niin kuin nämä seksikohtaukset oli semmoisia jotain, mitä mä sanoisin, 15 sekuntia, 20 sekuntia, ehkä jotkut saattoi olla vähän pidempiä, mutta niillä ei silleen jääty niin kuin, you know, kaikki, jotka on aikuisviettä kattonut, niin tietää, että ne on varmasti pidempiä kohtauksia. Kylläkin, mutta tässä oli niin huikea tagline kyllä, että tämä oli pakko hommata. Hän saattaa olla superuros, mutta pystyykö hän tyydyttämään naisen himon? Niin, kyllä. Mä mietin, toi vähän semmoinen, niin kuin, tuli mieleen vähän, niin kuin, että sä oot superuros, mutta pystytkö sä tyydyttämään naisen? Eikö superuroksiksi kutsuta just niitä semmoisia, jotka pystyy naisen tyydyttämään? No en mä tiedä, kai sitä voisi olla vaan niinku semmoinen tosi vahva ja semmoinen maskuliininen äijä sitten ollakseen sitten superuros pienellä peniksellä varustettuna tai jotain, en mä tiedä. No mä voin lukea täältä, tai itse asiassa ei mun tarvi lukea, mä rupean lukea tätä kansitekstiä. Mä selitän nopeasti, mitä tässä tapahtuu. Eli tässä on tää Jin,
tämmönen gigolo, eli siis naisten kanssa sitten maksusta sitten harrastaa seksiä ja sitten eli jos jollakin ei ollut vielä niin kuin tiedossa, niin gigolo on siis mies huora niin sanotusti. Ja tosiaan Jin asuu tämmöisen kauniin naisen kanssa yhdessä ja he on ikään kuin kämppiksiä, mutta hekin harrastaa sitten seksiä, mutta tämä Jinin kämppis saa sitten seksiä ihan ilmaiseksi. Hehe. No sitten jossain vaiheessa tämä Jin sitten törmää tämmöiseen Ai-nimiseen naiseen, jolla on sitten vähän niin kuin ongelmia sitten siinä, että miehet eivät häntä tyydytä tai saa häntä tyydytetyksi. Ja Jin sitten muutaman yrittämän jälkeen sitten saa hänet tyydytetyksi. Ja toi nyt mä en mua kyllä nauratti, kun mä katsoin tätä leffaa. Tämä oli kyllä niin kuin tämä on 93 tullut tämä leffa. Tämä lukee Castle Communications Oy 96, mutta tämä oli 93 tullut kuitenkin tämä elokuva. Suomeen VHS-kasettina tullut sitten nyt 3 vuotta peräjälles. Ja hienoa, että on tullut. Mutta joo. Sitten tämä törmää tämmöiseen tähän Ai-nimiseen naiseen. Ja sitten käy ilmi, että tämä Ai on joku yhden mafiapomo, joku tämmöinen palkkatappaja. Ja hän aikoo sitten tappaa toisen mafiaporukan pomoa sitten. Ja sitten tässä on ollut vähän semmoistakin asettelua, että tämä yksi mafiaporukka on tätä Jiniä vähän niin kuin kovistellut, että nyt sä voisit maksaa osuutes niin kuin jonkun prosenttiosuuden noista sun gigolohommista niin kuin meille, että kun sä täällä vaan niin kuin ittees myyt meidän alueella tolleen noin, että sitten ne ehdottaa vähän, että me voidaan kyllä sulle pimppikin hoitaa, että niin kuin tälle Jinille, että ja näin poispäin, mutta tää on tyhmää tämmöistä niin kuin, miten se nyt sanois, äijäilta viihdettä, vähän niin kuin semmoista niin kuin ehkä semmoista viihdettä, mitä ehkä miehet vaan ymmärtää, mutta tää oli 45 minuuttia, joten tää meni ihan tämmöisenä lyhyt elokuvana niin kuin animena ihan hyvin niin kuin silleen, että mutta niin, mitä se nyt sit sanois, ihan hauska leffa oli, ja kyllä mä tän hyllyn laitan, olisiko mä maksanut tästä ehkä nyt sitten jonkun 7 euroa tai jotain, en mä muista mitä mä maksoin tästä. Ei ollut mikään postit päälle, siihen oli varmaan joku 5,90 jotain semmoista, mutta ei mikään kauhean. Sitten mennään toiseen anime-kasettiin. Mä en tiedä sitten, että kuinka onko tää tuhmempi tai yhtä tuhma kuin toi mitä mä kattelin tossa, mutta kuitenkin tämä ei ollut Suomen julkaisu, vaan tämä oli brittijulkaisu, eli tämä oli tämän mangan levittämä. Tämä on Briteissä manga-video, levittää sitten paljon näitä anime-leffoja. Hassu nimi sinänsä, koska manga nyt kuitenkin tarkoittaa sitten taas noita niin kuin japanilaisia sarjakuvia. Mutta etukannasta voi varmaan päätellä Ultimate Teacher. Mä en tiedä, onko tämä typikka tässä Ultimate Teacher, mutta kuitenkin etukannasta voi varmasti jotain päätellä jo. Ja ihan voin sanoa, että soru on ihan siinä, että no katsotaan millainen tämä on. Et mä olin ton gigolon jo laittanut ostoskorjan. Mä ajattelin, että otetaan nyt lisää, katsotaan vähän, että mitä kaikkea settiä täältä löytyy. Mutta yleensä kun tätä tämmöistä vanhempaa niin kuin kasari-ysäri niin kuin animea ottaa ja sulle mitään hajuu, mitä ne on, niin ne on yleensä aina parhaita kokemuksia kyllä mun mielestä. Tämä oli muistaakseni 88 vuodelta tämä, vai onko tämäkin, tämä lukee 93, mutta muistaakseni IMDb:stä taisin katsoa, että tämä on 88 vuodelta. Tämä on 56 minuuttia pitkä. Täällä lukee näin, jos mä nyt luen täältä englanninkielisen takakansitekstin. Into the complete riot-strewn chaos of Teo High School crawls the seemingly invincible Kanbachi, a towering catastrophe of genetic engineering, who is determined to knock the rebellious students into shape. But Kanbachi hadn't reknocked. Mikä? Reknocked? Okay. Yeah, reknocked on Hinako, the beautiful leader of the delinquents, or her velvet pussy panties, mitä helvetiä, guaranteed to cross the most staunch of machismos. Koitan nyt lukea näitä takakansitekstejä, menee ihan absurdiksi, niin kuin mikä velvet pussy panties, or her velvet pussy, lainausmerkeissä, velvet pussy panties.
Ei vittu, mitähän tästäkin tulee. Kanpachi brings in some randy reinforcements. The pinball gang to attempt to embarrass Hinako into submission. But thankfully, more mutant genes come to her rescue. Okay. The pace never lets up in this racy. Rasu, R-A-C-Y, siis racy. Mitä se tarkoittaa? Mulla tuli niinku mieleen niinku rodullinen tai silleen niinku racy, mä en tiedä. Okay, the pace never lets up in this racy slapstick comedy full of innuendo, thuggery and farce, where victory is largely determined by choice of underwear. Voi vittu, kyllä nyt on taas niinku, on taas setit hommattu. En kyllä tiedä, että, joo, niin kuin sanoin, en ole vielä kattonut tätä, mutta kato, saa nähdä, että missä vaiheessa mä tää sitten kattelen. Mutta hei, sitten yksi vielä. Kirsikkana kakun päällä, niin kuin otsikosta voitte päätellä, niin piti sitten vähän vanhempaa isokoppastakin hommata. Ja mietin sitten, että kun mulla on näitä tämmöisiä, mä tykkään tuonne hyllyyn aina sitä vähän keräillä niin kuin samalta levittäjiltä näitä Suomi-kasetteja, näitä isokoppasia, niin ajattelin sitten, kun löytyi Alfa Panoraamaa 14 euron hintaan, ja niinkin raflaavaa nimeä kantava elokuva kuin Natsinuket, kyllä. Ja voisin kuvitella, että tämäkin on tämmöinen erottisesti latautunut filmi jollain tavalla, jonkinnäköisiä natseja ja seksiä, niin tämä on varmasti tämmöinen hyvin eksploitatiivinen elokuva. Joo, Natsinuket, ja tämähän on nämä alfapanoraamathan on loistavia siitä, että kyllä, täällä on isolla takakansiteksti, mutta Ville ei ole nyt niitä huutamassa täällä. Mutta joka tapauksessa nämä on aina hyviä lyhkäsiä, nämä alfapanoraaman nämä takakansitekstit. Heitä käytettiin SS-upseereiden viihdyttämiseen. Natsinuket! Ei vitsi, tää on kyllä niinku, siis ei tarvinnut nähdä, kun tää kansi ja toi nimi, niin mä olin silleen, että joo, ton mä otan. Oli joku 14.90 ja oli silleen, että hei, vähän alfapanoraamaa lisää hyllyyn, siistiä. Mulla on nimittäin, mulla on alfapanoraamaa, mulla on vaan Karibian verilöyly ja sitten Strike Commando, niin mä ajattelin, että ruvetaan, mä tykkään keräällä. Nää on hauskan näköisiä nää alfapanoraaman julkaisut ylipäätänsä nää kannet silleen, että nää on ainakin niinku nää takakannet on yleensä tämmösiä aika, no, en mä tiedä uniikkeja, mutta siis niinku ihan hauskan näköisiä kyllä, että tää on niinku jollain tavalla tää koko kansipaperi on semmoista, niinku tässä on semmonen hyvä sama teema koko ajan, mä tykkään tästä. Mut joo, siinä olisi nukkeja ja natseja, en tosiaan tiedä mistä tämä kertoo. Mä veikkaisin, että tämän lyhyen takakansitekstin perusteella tämä kertoo jostakin ehkä mahdollisesti seksiorjanaisista tai ehkä vapaaehtoisista seksityöläisistä jossakin natsien sotilaskohteessa tai jossain keskitysleirillä tai jossain, en tiedä sitten. Mutta varmaankin kertoo naisista, jotka viihdyttävät natsiupseereita, uskoisin näin. Mutta joo, saa nähdä sitten, kenen se ohjaama, tämä on Jordan B. Matthewsin leffa. Ei sano kyllä mulle Jordan B. Matthewsin mitään, mutta alkuperäinen nimi on SS Girls. Näitähän oli paljon niitä yhdessä vaiheessa, oliko se nyt sitten Another World vai mikä sitten julkaisi näitä. Ne oli mun mielestä Another World, joo, oli paljon näitä, mikä SS Love Camp ja sitten oli joku näitä tämmösiä seksi, natsi, exploitaatio tai seksploitaatio leffoja. Tähän niitä kaikkia. Mun mielestä SS Love Camp oli yksi. Ja sitten oli kaikkia muita semmoisia. Niissä oli semmoinen samanlainen teema niissä julkaisuissa. Samanlaiset niin kuin cover artit. Mutta hitto, nyt ei tule niin kuin mitään muita niitä nimiä mieleen, mutta ne oli kaikki just jotain tommosia. Niin kuin SS-rakkauden leiri. Voi vitsi. Menee varmasti, tiedättekö, varmaan semmoinen ehkä vähän huonompi versio jostain Ilsa-elokuvista. En tiedä, mutta joka tapauksessa tuli vaan hommattua. Mä tykkään hommata itselleni hyllyyn just näitä tämmösiä, just tän tyyppisiä leffoja, koska nää on jotenkin, nää ehkä menee aika monilla keräilijöillä ohi silleen, että ehkä ei kiinnosta hommata tän tyyppisiä leffoja, mutta kuitenkin, hei,
natsit toimii elokuvissa aina, koska ne on niitä sleazy bastardeita sieltä historian havinoista. Ja sitten anime nyt on itsellä aina toiminut kuitenkin joka tapauksessa, on se sitten minkä tyyppistä vaan. Mutta täytyy sanoa, että tämä nyt voi kuulostaa vähän hölmöltä sanoa näin, mutta vähän Niilo 22-maiselta. Mutta siis anime kiinnostaa kyllä itseä niin kuin tälleen niin kuin elementtinä tai generenä. Se on kyllä niin kuin semmoinen, mitä mulla ei ihan hirveästi hyllystä löydy, mutta mä tykkään katsoa. Ja mä tykkään just katsoa paljon kaikkia semmoista niin kuin vähän underground-animea kanssa ja tuommoista niin kuin vähän sitä uugeempaa settiä. Nyt on aina kiva löytää niin kuin just jotain tuommoista Solbiankkaa tai sit mitä mä oon ostanut joku mikä Legend of Krystein ja semmoinen fantasia-seikkailu ja tämmöistä. Niin kuin löytää semmoisia ihan hyviä niin kuin silleen ok-pätkiä. Mutta mä jätän nyt teidät sitten rauhaan, hyvät katsojat, vähäksi aikaa. Multa on tässä top 10 videota tulossa ihan lähiaikoina, kun mä vaan saan sen editoitua loppuun. Mulla on ollut vähän tässä kiireitä. Hirveän moneen suuntaan aina hirveästi joudun duunailemaan kaikkea. Mutta pari Blu-rayta on ainakin tulossa vielä. Ja niistä mä molemmista sitten teen. Toivottavasti tulisi vaikka samaan syssyyn, tai samana päivänä vaikka huomenna tai ensi viikolla ne postissa, niin olisi sitten kiva silleen, että voi vähän niin kuin ottaa aina pari yhdelle videolle. Välillä tuntuu vähän hassulta silleen, niin kuin, että mä unboxaan yhden elokuvan, mitä mä en olisi katsonut, että mä en oikein hirveästi voi puhua siitä, niin tuntuu ehkä vähän niin kuin silleen omalla tavallaan hölmöltä. Tämä Natsinukethan mulle tuli jo tuossa eilen, ja Gigolo tuli jo toissapäivänä, joten mä odottelin sitten, että mulla tulee tää Ultimate Teacher, niin mä voin ottaa nää, kun on kaikki VHS, ja menee ehkä vähän siihen samaan teemaan, ehkä vähän semmosiin tuhmiin filmeihin. Mutta nyt me nähdään sitten seuraavan videon parissa, on se sitten mikä tahansa.